Tervetuloa Dark Souls Part 18. Taas on tapahtunut kaikenlaisia ihmeitä Boarille, josta ensimmäinen on tämä. Fast roll! Kyllä. Tosissaan vähän viime partissa nakersi, kun tapettiin Artorias se medium rolli. Ja sitten kun tässä editoin kasan videoita tänään, niin siinä samalla kun Movie Makeri niitä pyöritti valmiiksi, niin farmailin vähän titaniteä ja kattelin vähän mitä muita aseita voitais mahdollisesti käyttää ja kaikkea sellaista pientä. Ja tämä on nyt sitten toinen kahdesta setupista, johon päädyin. Tässä tosiaan meidän Demon Great Machete ja Golem Axe on vaihtunut Butcher Knifeen, jonka uppasin plus 14. Se on strengthi ase aseluokassa kirves. Niin kuin näkyy, movesetti on aivan sama kuin Golem Axella, paitsi tällä on pari tällaista vähän spesiaalimpaa. Tollanen hieno juoksulyönti ja sitten Butcher Knifein kova lyönti. Muutenhan se on periaatteessa sama kuin Golem Axe. Lämän suhteen voin tässä nyt näyttää, niin R-Weapon 2 409, jos laitettais Golem Axe, niin 420, että tollahan 11 damaken muutos. Ja painoeroa meillä on 6, mikä juuri riittää täällä setupilla fast rolliin. Armorit vaihoin myös takaisin samoihin laitteihin, mitkä oli aikaisemminkin, silloin kun vielä fast rollattiin. Upgradesin niitä myös vähän, niin kuin huomaatte, täällä on plus 9 ja näin ikkeästi. Toinen mitä harkitsin, oli Claymore. Tää on vielä kevyempi. Tän kanssa itse asiassa saatais ehkä joku painavampi armorin palakin käyttöön vielä. Tällä on todella hyvä movesetti. Yhdellä kädellä löytyy laakeita swingejä ja tärkeä pistohyökkäys. Ja kahdella kädellä alhaalta ylös ja ylhäältä alas swingejä, mitkä on bossien kanssa erityisen hyviä. Ja silti vielä tällainen crowd control tyyppinen veto. Se tosin, tällä on vähän huonot skalet. No se on ihan jees kyllä, mutta odottakaapas. Todellakin Golem Axen 420 tiputaan 393, vaikka eihän nyt tollanen vajaan 30 damake-ero nyt mikään hirveä ole. Mutta musta nyt tuntuu, että mä ehkä kokeilen lähteä tällä Claymorella nyt. Myös tällaisen upgradesin, en tiedä käytänkö ikinä missään, mutta ajattelin kokeilla, että jossain ehkä vois. Todellakin siivosin vähän lisää inviä. Ja tein meille Great Shieldin, jos jossain välissä tulee sellainen fiilis, että pitää tosi kovasti tankkailla. Niin näin. Tosissaan kaikki sielut, mitä sain, mikä oli aikamoinen kasa, niin pääasiassa käytin upgradeihin. En ole levelannut kertaakaan sitten viime levelauksen. Itse asiassa periaatteessa kyllä levelasin. Meille jäi joku 20 jotain tuhatta sielua, mikä oli tyyliin 1000 vajaa levelistä, niin sen levelin otin inttiin, niin kuin näkyy 12, eli 2 inttilevelin päästä voidaan vihdoin cast laitata. Joo. Mitähän tässä olisi vielä, mitä on tapahtunut? Tosiaan, täällä meillä on tällä hetkellä periaatteessa 3 eri setit. Täällä on me medium, light ja jätin havelit, jos halutaan heavy settiä laittaa tiskiin, mutta kyllä musta nyt tuntuu, että mä haluan rollata, joten tää on se setuppi, jolla taas nyt jonkun aikaa mennään. Se on ihan kivaa olla tällaisessa paljon valinnan varaa. Tähän myö tehdään. 484. Mutta se oli 2 hitillä. No joo. Anyway. Tänään tutkitaan Uulasille Townshipi läpi, mitä kaikkea täältä löytyy. Veikkaan, että ei ole bosseja, koska DLC:n 2 jäljellä olevaa bossia on molemmat aika homman takana. Ihan jees damake tällä on. Tää on ihan semi-nopea myös tälleen Greatswordiksi. Katsotaanpas mitä saadaan. Uusi yritys. Nice. Katsotaan kuinka Butcher Knifella menis. Siinä tosiaan on shortcutti. Tolla pääsee helposti sitten bossille, kun joskus saadaan se auki. Joo, Butcher Knife tekee jonkun verran enemmän lämää.
Tälläkin voidaan yhä fast rollata, niin jatketaan tällä. Täältä löytyy sorkku. Otin suoraan alemmat tiskiin. Siinä tosissaan nähtiin Abyss Sorcery. On yksi noista kolmesta vai neljästä uudesta sorcerystä. Aika kovia ovat. Siinä tapoin ambushin. Noin. Jatketaan matkaa. Olikohan täällä mitään? Oli. Muistin. Yksi mobi. Voisikohan tähän tehdä dropattakin? Hei. Vähän on hazardi. Ehkä. Ja nyt se huomasikin. Mutta... pikkasen oli vähän tiukoilla. Otetaan huikka. Hei, bloated head! Saatiin tosissaan noilta pää. Se on kypärä. Aika karmea ilmestys. Enkä muista, onko siinä edes hyviä defenssejä. Tämä on tämä paikka. Wow. Kuulin sorcerin äänen, mutta en kyllä tiedä mistä tuli. Taas. Ja naurua. Nyt pelottaa. No jaa. Tässä on developer message. Jos tässä käyttää jotain valoa, niin tuo seinä aukeaa. Sitä ei voi avata muuten. Meillä ei riitä vielä intti castlightiin, joten no can do. Ai, nyt täällähän se olikin. Muistanut koko tyyppiä. Ennen kuin tapat meidät. Ei nyt tolleen, vaikka otettiin ihan naamaan toi sorcery, näyttänyt hirveän pahalta, mutta niillä on toinenkin sorcery. Sorcery vielä tuon Dark Orbin lisäksi. Tuolla on tosissaan kaksi sorkkua. Saisiko me lurettua se toinen niistä ulos tai jotain? Tosissaan me voidaan ehkä ottaa kaksi Dark Orbia naamaa, mutta jos ne kästää sen kovemman, mikähän oli nimeltään, Dark jotakin spellin, niin niitä ei kestä varmaan yhtäkään. Se ampuu 6-7 sellaista orbia sellaisessa viuhkapatternissa. Näenkö mä sisään? Tästä jos mä kurkin, en näe. Voinko mä lyö seinän läpi? En näköjään, ei riitä kantama. Se on tuo, se on noin paljon alempana. Vähän on tällainen predikamentti nyt meillä. Eikä tää auta, tää ees taas juokseminen oikein. Periaatteessa silloin kun yksi nauraa, niin pitäisi mennä ja rapea ne. Tai kun yksi on kästänyt. Noin. Sieltä tuli yksi sorcerynaamaa. Väistettiin kivasti toinen ja... selvittiin. Kyllä. Ne oli myös aika kova melee, vaikka ei ehkä uskois. Ja ne myös poisonaa sillä meleellä. Tää aika pirulaisia ovat. Siinä on Dark Orb. Siis katso taas paljon se muuten vie. Pystyykö 14... Ei se vie 16 inttiä. No, 14 inttibaarista ei sitten casteria tule. Tässä on tällainen dead endi. Tuolla ei ole mitään eikä tonne pääse. Ja mitähän noi kaksi tyhjää chestia on, en tiedä. Ollaanko käyty jo täällä? Ei, ilmeisesti. Nyt ollaan täällä ylempänä. Joo, ja itemi on täällä. Kyllä, varmaan joku sielu. Jeps. Lähdetään takaisin päin. Tämä osa on tutkittu. En tiedä, tulenko castlightilla hakemaan tuon sorcerin tuolta. En ole varma. Sorcerin? Mitä mä puhun? Castlightilla sen itemin sieltä. Siellä on silver pendant. Tosissaan se on sellainen... Tulee tonne baarin neliöitemeitten kanssa sellainen itemi, että kun sen käyttää, niin sain just tekstiviestin. Kiitos sinä, joka pilasit recordingini. Niin, se on sellainen itemi, kun sen käyttää, niin se nullifoi sorceryitä. Vai pelkästään dark sorceryitä, en tiedä. Tässä on kuitenkin mimikki. Katsotaan, tykkääkö se meidän special melasta. 400. Noin, meni aika kivasti. Anna meille herkut. Very good carving. Tää on ihan mahtava. Ei mä kuule morsoja.
Älkää nyt säikytelkö tolleen, että jos karjuu jostain kartan toiselta puolelta. Very good. Oh god. Very good. Very good. Oh boy. Mä niin näen, kun mä alan spämmää tätä lopun peliä. Very good. Hyvä. Tässä on pieni ambushi. Tossa on kaveri. Op, sinne tippu. Noin. Tosiaan noi Abyss Sorcerit. Mä katsoin, että se alkoi kästää. Mä ei alkanutkaan. Säikyttelit, pirulainen. Abyss Sorcerit tosiaan, ne on osittain melee damagea tavallisten sorceryiden, kun ne tavalliset sorcerit on pelkkää magic damagea, joten... Mutta noin, nätisti läpi. Mitähän mä puhuin? Niin, noi Abyss Sorcerit on osittain melee damagea ja loput magic damagea. Mutta niin kuin tossa huomattiin, meillä oli 80% magic block shieldi, niin pääasiassa se blokkas kokonaan, että se physical osuus noissa on aika surkea. Oi, saatiin toikin. Laitas the baller shieldi taas käteen ja jatketaan tällä eteenpäin. Täältä tippuu katolta yksi jamppa. Tus alas sieltä. Tuu alas, mä sanoin. Ja on joku ambusi tolle itemille. Noin. Siitä critical hitti. Se oli liikkeessä, niin tuli kritti. Siinä on rubish. Ja täällä on sitten aikamoinen ambushi. Ensinnäkin siinä on sorkku ja tollanen tavallinen jätkä. Ja tästä ei pääse. Periaatteessa pitäisi juosta raput alas. Ja tuolla on sitten tosi paljon lisää noita. Tuolla ylhäällä vielä näkyy toinen sorkku. Mutta tästä itse asiassa, jos on pro, niin tästä voi juosta ja hypätä ja tehdä drop attackin tuohon sorkun päähän. Toivotaan, että se onnistuu. Eikä kuolla. No kuolti. Ei kuoltu. Olin ihan varma, että sitten tulee sorcerit naamaan. No, siinä nähtiin se toinen impasorcer, mikä siinä oli. Mikähän tää on? Imminent Illusor Wall. Huijari, ei ole. Anyway. Yllättävän hyvin meni. Olisin veikannut, että kuollaan. Nyt kyllä pullaan näitä povilla, koska vähän pelottaa mennä viittä tollaista vastaan yhtä aikaa tonne. Oh, meillä on aika sekainen povi. Sairas povi. Melkein tapoin sen kahdella hitillä. Hop, hop, hop. Kivaa kyllä taas rollailla. Au. Älä lyö mua. Jos joku ihmettelee, miksi meillä on 10 estusta, kun me ei olla kindletty, se johtuu siitä, että mä oon käynyt Firelinkillä. Missä meillä on Firekeeper Bonfire. Firekeeper Bonfireissa. Bonfireista saa aina 10. Vaikka ei olisi kindlennykkään. En osu mitenkään. Njehe. Ja ne hullut sekopäät vaan nauraskelee. Sitä se abyssi teettää niin. Oikeesti. Taitava heiluttamaan päätää, kun sun mitenkään. Miten näin missaa näin paljon? No niin, vihdoin. Nap, sieltä krittiä nassuun. Ja uudestaan. En tiedä, tuliko tossa kyllä krittiä. Vaikea sanoa. Sitten meillä olisi tuolla sorkku. Katsotaan, mitä se sanoo, jos mä ammun sitä nassuun tästä. Mä en voi ampua sitä nassuun. Siinä on... Invisible Wall. Onko näin? On näin. Siihen jäävät ilmaan floattaamaan arvit. Mutta voiko se... Ei sekään ei voi kästätä tänne päin. Voiko se nyt kun se liikkuu? Ei voi. Okei. Okay. Osuttiin naruun, ei sorkkuun. Nyt lensi arvi seinään asti tonne. Eli tässä on hyvä spotti. Katsotaan saadaanko... Oi kyllä. Vähän käänsin liikaa. Noni. Hyvä on povi. Älä nyt liiku sinne. Haa, ilmeisesti se illusori, siis näkymätön seinä on tässä jossain ylempänä ainoastaan, eikä tossa sen jalkojen korkeudella. Hyvä tietää. Täältä herossouli. Nice, oli. Muistin oikein. Ja sitten hypitään tänne näin. Täältä käydään hakemassa avain. Hawkeye Gone-selliin.
niin sitten Hawkeye saa ampua meille Calamityn alas taivaalta ja päästään tappamaan se jossain välissä. Tuskin tässä epissä. Tänne kun tulee, tämä on se paikka, mistä se yksi kaveri ampus saa alas. Ja hei, tuolla on chesti. Tiennykkään tällaisesta. Ajattelin vaan näyttää, että tässä on ambush. Fucked up. No, kokeillaan uudesta. No worries, tullaan hakemaan toi itemi vielä, joka tonne tiputettiin. Uutta yritystä tiskiin. Pam. Toivottavasti en kuse tällä kertaa. Muuten tulee vähän tylsää, kun juoksen 15 kertaa tässä ees taas vaan. Onkaan toi oikea kohta muuten hypätä. Vähän tästä ehkä. Kokeillaan näin. Oh, kyllä. Sitten varovasti. Noin, varovainen. Hyvä. Ei ole mimikki. Check. Auki. Red chunk. Okei. Vähän oli kyllä turha itemi. Täällä on tyhjä huone. Nyt kyllä on aika tällainen. Aika harvoin on Soulsissa tyhjiä huoneita, missä ei ole mitään. No, siellä sitten eikä ole mitään. Okei. Selkeä trollihuone. Oikein näytti siltä, että hakkaa kaikki mun seinät läpi, jos olisi Illusory Wall. Ihan varmasti ei ole. En edes kokeillu, olen niin varma tästä. Sen verran on tullut Let's Play-juttuja nähtyä tästä Uulasilen Townshipista, että olisin varmaan nähnyt, jos tuolla olisi jotain. Sinäkin ihan sekasin vaan siinä, nauriskelet jollekin pöydälle. Onko nyt niin hauskaa? Täällä ambushi... ei ollut ykösellä. Oli kakosella. Fuck you table. Noin. Ja sitten hoidetaan mimikki päiviltä. Selkeä mimikki, ketjusta näkee. 1, 2, 3, 4. Melkein ehti jaloilleen. Anna avain. Thank you, Crest Key. Tällä pääsemme moikkaamaan vähän Gouta. Onks täällä mitään? Ei. Okei. Tikkaat alas. Tästä olisi päässyt sinne sorkulle hyvin. Okei, hyvä tietää sekin. Dark Fog. Toinen Dark Sorcery. En ole ihan varma, mitä tekee. Ilmeisesti mustaa sumua. Mutta niin kuin, mitä se sumu tekee, niin no clue. En ole kokeillut. Pelannut kyllä joskus sorkulla, mutta melkein kyllä Dark Orbia ja mikä ikinä se toisen nimi olikaan, olen käyttänyt. Nyt meillä on shortcutti tänne. Ei kyllä tälläkään tarvinnut tulla ylös, mutta näittepähän nyt, että siinä on shortcutti. Ja sitten, täällä on vähän ikävä mesta. Siellä näkyy kaksi sorkkua edessäpäin. Sitten joku tollanen läntti tuolla horisontissa ja siinä on yksi kaveri. Ja sitten kaksi muuta kaveria on tuolla vielä ja se ampuu sorcerya tänne. Vähän toi hakeutuu. Juostaan. Oppa. Sieltä nekin, noikin tulee. Okei, tapetaan ne. Eina oli taas vähän lähellä kuolemaa. Juodaan. Toivotaan, että sorkku ei lähtenyt perään. Ei näytä siltä. Ollaanko muka... Ei se lähtenyt perään. No. Okei, pullataan toi. Osu. En osu. Osu nyt. Yes. Ota sit vielä toinen arvi. Ei noihin osu mitenkään. Mahottomia mobeja. Liikkuu pahemmin kuin Batwing-demonit. Ota hyppyä vähän nassuun. Sitten noi pitäisi hoitaa päiviltä. Kokeillaan tällaista takua, että mennään tolpan taakse piiloon. Näin. Tässä ollaan turvassa. Mutta vähän on stalematein fiilistä tässä nyt ilmassa. Pystyttäisikö menee toisen tolpan taakse lähemmäs? Joo. Ei, ja nyt sä menet kauemmas musta. Toi on arsesta toi spelli. Se tappaa. Nyt te lakkasitte agroamasta? Really? Okei, nyt te agroatte taas. Periaatteessa pitäisi saada sellainen
Hei, mitä sä nyt kästäsit? Okei, se myrkyttää se Dark Fogki. Right on! Ja ne voi kästää sen pitkän matkan päähän. What? Okei. Okei. No, meillä on onneksi. Varmaan kuolen tässä välissä. En kuollut. Hyvä. Mosklumppi. Onneksi ei tee toksikkia sentään tuo Dark Fog. Otetaan huikka, ettei ihan yhteen kuolla. Mitähän hittoa mä nyt oikein teen tässä? Pitäisikö koittaa vähän bovilla. Pystyykö ampua tonne? Ei pysty. No niin, sit se näki mut heti. Sellainen tilanne, että toinen nauraa ja toinen ampuu bovilla. Bovilla? Toinen nauraa, mennään lyömään sitä toista. Okei. Jompikumpi, naurakaa. Mieluummin ehkä toi taaemmainen. Ei, sieltä tulee Dark Fogi. Väistetään eri puolelle. Jep. Noni, taaemmainen nauraa. Sinä just kästäsit. Ja sit juoksi karkuun. Hyvät on taas mobit. Sä päätät hypätä taaksepäin sillä sekunnilla, kun mä tuun tappaa sun. Ihan sama, kuole. No, tänne et voi kästää. Portaat edessä. Niin, mä oon täällä. Kästää. Noin, nyt mä tuen tapaan sut. Sieltä se tuli. Sieltä se tosissaan tuli. Toi on se niitten överisorser. Söin kaikki 5 vai 6 shottia naamaa, niin that's it. Sanoin, että se on paska kohta. Uudestaan! No, ei meillä ollut tarkoituskaan olla bossia tässä epissä, joten ihan sama. Juostaa vähän tänne. Aktivoidaan shortcutti. Wap. Ja sieltäkin tulee lisää niitä. Paljonko näitä on? Aika paljon. Oikea vastaus. Ei lyödä ennen kuin ehtii lyödä sua tai kuolet. Larkisardi. Thank you. Oli kyllä vähän tuhlausta. Estuksen tuhlausta nimittäin. Otetaan taas hissi ylös siltä varalta, että sanoin, että hissi ylös siltä varalta, että kuollaan taas. Toivottavasti ei kuolla, mutta kaikkea voi sattua. Oi, mä asuin nykösellä. Yeah. Tuu tänne, täällä on pyörivä boar. Au. Pyörivä boar ei nyt osannut blokata. Mitäs sitten? Agrotaan nää. Agrottiinko sorkku? Se lähti käveleen, mutta ei. Ei se lähti juokse tänne päin. What is this? Okei. Nyt on kyllä vähän randomit taas. Tuleeko ihan tänne asti? Ei, jäit sillaille tohon johonkin. Ei kästää. Ei pysty kästää tänne. Miksi me ei agrottu niitä kahta muuta? Nähän nyt on hämärää, mutta otan nyt sit arrovii pää. Kyllähän tää mulle sopii. Aina helpompaa on. Jännä keissi. No nyt me agrottiin varmasti ne kaksi. Hop, ja väistö. Sieltä tulee toinen sorcerer. Ja osu! Hullut sorcerit oikeesti. Kantama rajaton ja damage mieletön. Jompikumpi näistä varmaan tappaa. Yksi nuri jo. Effing Township kyllä täytyy sanoa. Sairaat sorcerit. Missä se nyt on? Lähtikö sekin tulee tänne päin? Lähti, se meni tuonne tolpan taakse. Tehdään kyllä näin, että Crest Shieldi käteen. Ja mennään blokkaamaan tänne näin. Oli nää meitä. Kyllä. Oh, Dark Fog. Luoja, että säikähin taas. Ajattelin, että sieltä tulee taas Över Sorcerer. Noin. Blindsided. Bitch. Niin. Sieltä vähän soulia. Laitaas taas kilpi.
mitään hyötyä tosta Crest Shieldistäkään nyt kyllä ollut. No, no big. No big. Saatiin taas sielut takas. Huikka juomista ja taas jatkuu. Siellä on, olikohan tää Chained Prisoner tai joku tällainen. Se on aika vihanen mobi. Tappamisesta ei ole mitään hyötyä suoraan sanoen. En voi mitenkään suositella, että tämän kaverin kimppuu käy. Hyviä takuja on juosta ohi. Ja sitä rataa. Se myös lyö sitten aika kovaa. Sillä on vähän kaikenlaisia liikkeitä. Nopeita, hitaita ja pääasiassa sellaisia, jotka tekee paljon lämää. Niin kuin tämä. Ja sen huomaa aina, jos se vie staminabaarista paljon, niin se olisi kyllä tappanut sut. Se on Rule of the Tomb. Ja myös tää on tälleen kivasti armoroitu, että kun aseella liian hidas ase on taas, vaikka on nopea ase. Se on kyllä mitään järkeä tässä hommassa. Lähetään vetää! Et tuu perään. Mä en halua kuolla. Se itse asiassa seuraa tänne asti. Aika kauas vielä, melkein hissille muistaakseni. Jep, sieltähän se tulee. Sinne meni meidän viimeinen estus. Tämä ei ole hirveän iso ongelma, koska itse asiassa saadaan tuolla, tai siis lisää estuksia kohta, koska tuolla on bonfire. Tuu nyt tänne. Mä matsaan sua vastaan. Ihan tosi mielelläni. Niin kun tonkin hitin kantama, se pyöritti sen 2 kertaa itsensä ympäri ja sitten vielä mäiskäs sen maahan. Niin for reals, man. Ja missä tässä on se sauma, missä pitäisi lyödä, kun se pyörii ja hakkaa tolleen? Niinku what? Jos ihan legitisti haluaisi tapella. Nehän ei tietty... Ja heti lähti tulee tänne, kun vedin povin käteen. Okei. Okay. Tuut tänne asti? Etkö tuu tänne asti? Mä oon mun suosit povilla täältä. Hyvin arvitkin vaan putoo pois ja kimpoo pois. Oi, osuin vielä ilman lokoniakin. Niin mä sit tapasit povilla. Niin. Ja nyt se tulee sieltä rape time, no kuole. Oh. Leather gauntlets ja chain leggings. Ainoa mobi, joka droppaa tota chainsettiä, on tosissaan toi. Noita on 1 kappale. Respawnaa kyllä. Toinen paikka, mistä saa chainsetin, on Undead Merchant ihan pelin alussa. Nähtiin kai part 1:ssä. Mutta jos sen sattui tappamaan, niin tuolta yhä saa, jos välttämättä haluaa chainsetin. Otetaan vähän hissiä täältä ja valmistaudutaan tappamaan hissimies. Moi. Ihan kuin Dead Spacea pelaisi. Hississä on aina mors. Se olikin tänne päin. Okei. Okay. Päästiin vähän tällaiseen synkkään mestaan. Mutta onneksi meillä on bonfire. Ollaan humanitykissä saatu jostain. Nice. Level up. Kokonainen saadaan. Fixbore. Mutta ei riitä castlightiin. Kinda suks. Nyt itse asiassa vaihan asetta. Claymoreen. Koska tässä on Crystal Lizardi ja tällä on parempi movesetti sen tappamiseen. Eli ylhäältä alas hitit. Siinähän se on. Ja toi ei kyllä ollut ylhäältä alas hitti, vaan tämä on. Noin. Nice. Sieltä vähän twinklejä. Vähän takas butcher knifea. Siis on tää vähän pimeä mesta. Niin kun ehkä näkyy, niin ei paljon näy. Mitä tossa keli järkeä. Mutta pimeydestä voi huomata tollasia punertavia silmiä. Ja itse asiassa tää meidän Wolfringin valo vähän jopa itse asiassa näyttää tonne. Joten pullaillaan noita. Ja siellä itse asiassa yksi noista on sorkku, että vähän kannattaa varoa. Että pullaa normijätkät ensin ja sitten tappaa sorkun vasta viimeiseksi. Noin. Se on kiva, kun näille poisia. Pystyy stunlokkaamaan ne. Kun vaan yhden hitin saa ensin sisään. Montahan siellä vielä on? 2. Eli 1 sorkku. Joo, toi on sorkku.
Aa, tuolla on vielä yksi. Okei. Okei, hyvä, että tuli katsottua. Oli surkeeta käydä sorkun kimppuun ja huomata, että tollanen tulee backstappa. Vaikka Bonfire on kyllä aika lähellä. Ota backstappi muuten. Nyt kun backstapeista puhuin. Siellä nurkassa. En osunut. Se on jonkun jutun takana. Osuin. Tus tänne. Tätä mestaa Abyssiä, tää itsestään ei ole Abyssi ihan, mutta niin kun, tää on se alkumesta, mistä Abyssi lähti tulemaan. Niin tätä on jäljellä vielä tuolla alhaalla vähän eksplorausta. Ja sitten päästään shortcutilla ekalle Bonfirelle, vähän Crestchildia vastaan. Ja sitten me kuitataan sinne ja seuraavassa epissä mennään ja rapetaan boss. Juman kautta kun noi vie staminaa. Hop. Parempi on rollata näköjään. Se on niin nopea se kästäys. No aivan rikkinäisiä noi Abyssispellit. Voin kertoa, että ne on PvP:ssä ihan samanlaisia. Miten tostakin nyt olisi sitten pitänyt toimia paremmin? Koska yksinkertaisesti minkäänlainen määrä enduransea, tai siis staminaa, ei riitä noiden tankkaamiseen tällä Crestshieldillä. Tässä sentään on paras magic blokki pelissä. Op, ja osuisinko mä tohon toiseenkin vielä? Jop, nice. Tää on kyllä taas väärä sieldi näitä vastaan, mutta ehkä me selvitään. Niin. Mitä olisi pitänyt tehdä? Olla nopeampi ehkä? Tai jotenkin ajoittaa keissi paremmin? Hitto kun tää noikin vie nyt endurance ja stamina. Menen sekaisin sanoissani koko ajan. Huono aika ilmeisesti rekordaa tää iltamyöhä. Siellä ja missä se on se toinen? Mä en näe sitä tästä. Okei. Okay. Mitähän ihmettä mä nyt sitten teen ton sorkun kanssa? Mä en voi long range battleen, mä en voi ryhtyä, koska yksinkertaisesti siinä mä en pärjää. Tietty yksi vaihtoehto olisi lyö havelit päälle ja katsoa, kestääkö ne yhtään enempää. Tulees nyt sieltä. Mulla on koko päivää aikaa. Nyt siis kyllä mulla on, mutta... Hei, Soulikin saa. Souli, humanity. Tänään on kyllä sanat ihan sekaisin ja suu ei toimi. Das. Mitä mä voin nyt tehdä? On samat takut kai. Ei mulla kai muuta spesiaalia ole, mitä mä voin yrittää. Jos koitettais saada noi takas, otetaan lokoni, odotetaan, että se kästää, rollataan. Ei mennä lähelle, koska sieltä se tulee. No niin, ja sit mennään. Dark Bead. Se on, joo, se on. Toi noitten Imba Sorcery. Hei joo. Olipas kyllä taas aikamoinen keissi. Tässä on Try Falling Down tai jotain. Try Plunging Attack. No joo. Kyllä, ihan hyvä neuvo. Tässä on nimittäin ambushi. Tässä on hirveä ambushi, joo, kyllä sen tästä melkein huomaa, kun tähän tulee. Anyway. Jatketaan matkaa. Siellä on humanitymorsoja. Pitäisiköhän ne tappaa vai ei? Yleensä en tapa. Koska ne on aika arsesta tappaa. En tapa nytkään. Näyttää tällainen whoop. Oho, maa petti, mutta ei tullut falling damagea, kun tässä on tällainen huuru. Ja kuka se siinä onkaan? Alviina, ihan itse. Mitä ku... se hävis. Tää tosissaan on sellainen, että Alviina johdattaa sua eteenpäin täällä Abyssissä. Tapetaan nyt tuolla yksi tuollainen humanitymorso, niin näette millaisia ne on. Siinä oli. Ei varmaan paljon kyllä selvittänyt, minkälaisia ne on, mutta... Tosiaan niillä ei ole varsinaisia ätäkkejä ollenkaan. Vaan ne toimii niin, että jos sä kävelet sitä päin, niin kuin noin, niin ne tekee lämää. Mitä isompi on, sitä enemmän lämää tekee. Täällä taas on Alviina, ja sitten se haehtuu kokonaan. Näytti meille, että tässä on salaovi. Vähän ehkä oli vaikea huomata, että se näytti niin, koska se ei varsinaisesti mitään... osoittele tuota seinää tai sellaista, mutta
kuitenkin siihen se johdattaa, niin voi arvata, että siinä ehkä jotain on. Tässä on iso humanity-morso. Noin. En tiedä, mitä nämä oikein on, mutta nämä droppaa mun mielestä humanityjä. Twin humanity oikein. Todellakin, jos haluaa farmata humanityä, niin se hirveä kasa niitä morsoja siellä, niin suosittelen ihan sieltä. Näitä on myös hirmu hyvä tappaa povilla. Mitä suosittelen ehkä vielä enemmän kuin meleetä, koska tää on aika turvallista verrattuna. Naputellaan nää jätkät nyt nurin tästä ja käydään pelastamassa Sif. Siellä pikkuinen susi näkyy tollasessa Light Magic-rinkulassa, mikäli onkaan. Hoidetaan nää jätkät tästä pois alta, niin mennään sitten moikkaamaan sitä. Katsotaan, onko se meille kiitollinen. No, se tippui reunan yli. Sinne meni mahdollinen humanity-itemi. Niin. No, ihan sama. No, osus nyt. Tipu sinäkin reunalta. Itse asiassa älä tipu. Mä haluan humanity-itemeitä. Niitäkin taitaa kyllä meillä varmaan olla 100 miljoonaa, mutta ihan sama. En osu. Sulla on varmaan vaan 1000 hipaa. Vihdoin. Näin. Tällaisesta luolasta Sif tosiaan löytyy. Siinä on pikkuinen Sif. Siitä se kiittää, häviää ja jättää meille Cleansing Great Shieldin. Tosiaan Artoriaksen Great Shieldi, jonka se jätti Sifille. Luetaan vaikka sen descriptionin, niin tiedetään Lorestakin jotain. Deeply scarred by the Abyss used this to form a barrier to protect his compatriot Sif. Joo. Magic defense remains high. Tosiaan tällä on 80 magic fire ja 70 lightning, mutta physical on myös 80, että ehkä se ei ihan ideaali kilpi ole. Ainakaan niinku tolleen meleen suhteen. Joo. Tässä on shortcutti, aktivoin sen, mutta en mene ylös, vaan explorataan loppumesta läpi ja sitten vasta mennään tolla. Itseasiassa mennään tästä eka ylös. Tää on oikea reitti, minne me halutaan tulla sitten, kun mennään tappaa Manus. Täällä on sorkku, joka pitää tappaa aina nopeasti, noin. Täältä pääsee alas tonne, missä kaikki noin humanityt on. Onkohan siellä muuten itemeitä? Mennään kattoo. Tapetaan nyt sitten nää kaikki. Tää on kyllä huono idea taas. Au. Ton au äänen kuulette vielä mohonta kertaa tässä huoneessa. Mitä sä teet? Sun pitäis tulla mua päin. Noin. Joku jätti nyt tekstinkin tonne keskelle. Oikein kiusatakseen, että tuu lukee tänne. Mä en kyllä oikeastaan haluaisi, mutta kun musta tuntuu, että tuolla on joku itemi, niin vähän pakko. He. Sieltä tuli taas vähän lämää. Hop, siinä ei tullut. Nice. Noo, kuoles nyt sinäkin. No, vaikea hitata näitä. Voi mennä lähelle. Siinä on joku käyttänyt Miraclea. Varmaan tuo Wrath of Gods on aika hyödyllinen täällä. Voisin kuvitella, että jos tohon vaan tippus keskelle ja au. Mä iskisin siis Wrath of Godin ja tappaisin näitä varmaan tusinan kerralla. No. Otan sitten ton humanity ja juoksen karkuun. Enkä juokse. Kuole. Sinä kanssa. Aa. Vaikea tappaa. Noin. Hän estusta tiskiin ja... Ja taas lämää. Ja tästäkin varmaan tulee. Syy miksi en lokonnaan näihin on se, että haluan pystyä liikkumaan vapaasti, enkä huomata, että kierrän kehää toiseen tollaseen humanity-morsoon. Mutta näköjään mä teen sitä tässä muutenkin, niin ei kai sille niin väliä olisi ollut. Ja mehän täällä ollut mitään. Mitähän tässä lukee? Trolled you. Be wary of caster. What? Aa, se tarkoittaa varmaan tota casteria, joka tapettiin tonne. Ehkä. Voisi luulla tai kuvitella näin.
Tuolla on joku mesta alhaalla. Ja joku itemikin näkyy. Onko siellä mitään muuta kuin toi humanity? Morso. Mennään kattoo. Ei näkys olevan muuta. Vähän kyllä pelottaa toi Be Wary of Caster juttu vielä. Koska jos tässä on joku casteri tuolla, niin... Niin on kyllä sitten meidän loppu luultavasti. Anna humanity. Älä anna. Älä anna, en ois halunnutkaan. Help me carving. Voisin melkein heittää sen ton kaverin päähän ja no. Vähän fataalin näköinen päthi, mutta emme muuallekaan tästä päästä. Homework ponea en kyllä vielä käytä. Jos vielä jatkuu. Tuolla on joku... tuollakin on lisää vielä noita. Tehdään näin. Ai mä en voi tähdätä tän alemmas. Jos mä saisin sut silti hengiltä. Mitä? Sä et elämää siihen. Nyt mä en voi tästä voidaan ampua sinne. Hei, oikeesti. Ei mitään apua niinkö anneta. No ei, kyllä mä ton saan. Hyvä. Noin, ja sitten tapetaan toi vielä. Toivottavasti ainakin. Joo. Niin nyt jos hyppäis alas silleen, että juoksis tonne päin ja kukaan ei ainakaan tulis selkään. Tai ainakaan näytä, että siellä olisi ketään, joka tulis selkään. Voinko mä ampua tota? En. No ehkä voin. Joudun vaan tähtää vähän tälleen. Vähän tälleen näin. Osuko? Ei. Mun arvit jää tohon kiinni. Okei. Jotenkin tyhmää, että joudun tälleen manual aimaamaan. Mihin se arvi lensi? Tai no on sekin manual aimia se mitä äsken tehtiin, mutta mihin nää osuu nää arvit? Okei. Liian alas, eli vähän ylemmäs. Noin. Se oli se kohta. Eli jossain. Älä nyt liiku. No joo, nyt voidaan aimata näin. Hienoa. Wait, se menee tonne päin. Ihan niinku täällä olisi joku reitti. Mutta ei täällä ole mitään reittiä. No, whatever. Geronimo! Oh god, heti tuli lämää. Se on iso humanitumoros. Kuole. Noin. Hyvä. Otetaan tää, mikä tää on. Black Flame. Tää on uusi pyromansy. Se on ikään kuin kombustion, mutta... Au. Mutta se on musta. Olipas hyvä selitys. En oo näyttänyt teille kombustion jakaani. Varmaan joku tajus, mitä mä puhuin. Vähän kuin kompustio, mutta musta. Yeah, au. Mikäs tää on? Liar. Häh? Mikä liar? Mitä liaria ole? Liarista kyllä tuli mieleen, että meidän pitäis käydä tappamassa Chester. Be wary of liar. What? What liar? Where? Häh? Nyt en kyllä ymmärrä. Pääseekö tästä mihinkään? Missä me ollaan? Vähän on nyt kyllä nappulat hukassa. Tää on reitti mihin? Tonne me mentiin, kun mä sanoin, että tää on se oikea reitti ja nyt me tultiin jotain jännää kautta tänne. Okei. Ja tää ei vienyt muualle. Ei. Okei. Vähän kyllä kiinnostaa, mikä tää Be Wary of Liar on, koska yleensä näitä laitetaan niin kuin NPC:tten sellaisten eteen. Tuleekohan joku NPC tänne? Ei minusta. Mä täällä niin monta kertaa käynyt ja tätä pelannut, että ei pitäis tulla kyllä. No, tiedä häntä. Tää on ollut kyllä niin kummallinen playthrough, ettei mitään järkeä. Kuelana tärähti ilman mitään Pyromancy Flame upgradeita sinne Blighttowniin silloin joskus ja Siegmeier on chillailu Firelinkillä nyt varmaan jo 2 viikkoa. Eikä se vaan lähe Blighttowniin millään. Hei itemi. Twin Humanities, nice. En tiedä. Jotain kummallista tämän playthroughn kanssa kyllä tapahtuu. Tutkitaan tääkin mesta vielä. Tuolla joku saattoi nopeasti huomata bossfogin. No ei, morsoja. Siellä on vielä jättimorso. Ei ollutkaan kuin se medium morso. Kuole. Tällaisissa käytävissä
se Claymore olisi varmaan parempi, kun voisi lyödä niitä ylhäältä alas hittejä, mutta joo, siellä on meidän Fogwall, ja sieltä löytyy Manus, Father of the Abyss, White Titan the Slab. Jos joku haluaa tehdä Divine-aseita, niin sillä pystyy, se on sen viimeisen upgradein item. Naps, kuolkaa molemmat, älkää kuolko kumpikaan, okei. Okay. No hei, nyt taas. Butcher's Knife. Mitä tällainen on? Hei, itemi, oh my god, nice. Taas miljoona viestiä maassa ja mitähän nekin on. Jos olisin hullu, niin kokeilisin nyt tuota Manusta, mutta mulla on vaan yksi estus. Kohta ei ole sitä yhtäkään estusta. Ja tää epi on 46 minuuttia ineen, liian pitkä. No, näitähän me joka jaksossa tehdään. Soul of a Hero. Nice. Nyt ollaan explorattu koko townshipi, koko tämä Chasm of Abyssi. Mielestäni haettiin kaikki, paitsi se Silver Pendantti ja heitetään nyt Homeward Bonnet. Ja mä kuittaan nyt. Ja mä, ai niin me, tää toi tänne. No ihan sama, varpataan. Township, noin. Meillä ei ole ihan leveliin vielä souleja. Jos mä syön jonkun boss soulin tai sen, en mä voin syö sen soul of a hero ja jotain niitä pienempiä. Me levelaan ja sit me voidaan ensi epin alussa hakea se pendantti. Vaikka me ei kyllä sillä tehdä mitään. Luultavasti. Mä en ikinä vedä sitä battlea sillä pendantilla. Sillä tosissaan voi blokata Manuksen sorceryitä. Ehkä se pitäisi näyttää. No, en tiedä. Kaksi soul of a heroa. Katsotaan, paljon me vielä tarvitaan. 11,300 vajaa. Okei. Okay. Jos syödään vaikka pari Brave Warrioria. Onks tää 5000? On. Joo. Syy miksi en syö heroa, niin on, minusta on kiva, jos on aina noita kaikkia souleja ainakin yksi, jos tulee sellainen tilanne, että tarvin just tän verran, niin voin sitten vaan popata sellaisen sopivan kokoisen soulin. Otetaan nyt vaikka Proud Knight, se on 2000, niin se piti riittää. Eikö se ollut 11,300? Jop. Inttipointti, noin. Ja nyt puarilla on suuri taito. Cast Light! Mahtava valopallura. Hohtava valopuhar. Kiittää ja kuittaa. Nähdään ensi kerralla. Se on moro!